Hello! Mä kävin tässä päivänä eräänä I Love Me -kauneusmessuilla. Kylläpä ajatukset pysähtyi vaan kesken. Ja sitä ennen kävin sitten keskustassa, Helsingin keskustassa, ja niin joo, ne messut oli siis Helsingissä. Ja siellä sitten Mäkin pisteellä, mutta sen lisäksi kävin myöskin syyskuun lopussa kävin Helsingissä moikkaamassa Lazy Dynamite-blogin Nekkua ja sitten kävin Mäkillä, kuten taisin juuri äsken sanoa, ja sitten me käytiin kiosmassa ja silleen niin kuin kierreltiin siinä keskustassa niin. Ajattelin näyttää teille, että mitä hankin Mäkiltä, ja sitten sen lisäksi, että kävin Mäkillä, niin kävin myöskin Inglotilla, ja sitten sen lisäksi, että näytän mitä hommasin Helsingistä, näytän myöskin mitä hommasin Lappeenrannasta jo tyyliin paljon ennen kuin kävin Helsingissä. Kumpaakaan Helsingin reissua. Mutta halusin näyttää ne tässä videossa, koska niitä on niin vähän, joten ne sopii hyvin tähän mukaan. Inglot. Ostin heiltä uuden 10 pannun paletin ja sitten sinne 2 väriä. Halvemmallahan saa, siis yksittäishinnaltaan per luomiväri halvemmalla saa, jos ostaa koko paletin täyteen. Mutta mä tällä kertaa en halunnut hirveästi mitään värejä. Halusin vaan hyvin hailakan vaaleanpunaisen. Mutta sitten mä kyllä valkkasin väärän sävyn. En mä tiedä, katoinko mä kaupassa, että olisi ollut niinku vaaleampi kuin mitä se oli. Ja sitten sellaisen vihreän, joka edelliseltä kerralta jäi silleen, että mä meinasin, että ostan, en osta, ostan, en osta, ostan, en ostanut. Ja mulla on tällä hetkellä sitä vihreätä tässä luomella ja sitten vaaleanpunaista niinku täällä. Nämä eivät näytä hirveästi miltään tässä tällä lailla swatchattuna. Kokeillaanpa saada ne näin näkymään. Tuohon minä niitä yritin, mutta mulla on tällä hetkellä niin kuivat kädet, että ei niihin taho jäädä mikään kiinnikään. Joo, nimeltään nämä sävyt vaaleanpunainen oli Eyeshadow Matte numero 359. Ja sitten tämä vihertävä oli Eyeshadow AMC Shine 24. Mulla on täällä upea lappu, jossa ne lukee, koska se on täällä pannun pohjassa ja se pannu ei kiinni siinä paletissa. Sitten siellä messuilla, kun kävin Inglotilla, niin halusin vaan poskipunan. Ja ostin vaan siis tämän yhden pannun. Tämä oli 12 €. Noitten luomiväreen hintaa en muista, mutta inglot.fi varmaan oli se niitten nettisivu. Jos ei, niin kannattaa googlata Inglot, kyllä se sieltä löytyy. Niin sieltä voi katsoa sit hintoja tarkemmin. Tämä on blush numero 51. Olen sitä muutaman kerran käyttänyt, ihan tyytyväisenä. Saisimmeko me sen sävyn näkymään? Hyvin runsas pigmenttinen poskipuna. Saa hienoista varovaisuutta noudattaa käyttäessään, ettei tee överöitä. Nyt tämä mukavasti menee tänne minun Jet-palettiin, jonka ostin sieltä messuilta. Ja mä puhun koko ajan niistä messuista, joten jos et nähnyt sitä haalintaa, niin klikkaa tuosta. Ja nämä on vähän silleen tylsempiä meikkivoidetta, puuteria ja sen sellaista. Eli ensinnäkin ostin Mäkin Studio Finish, Ensinnäkin ostin Mäkin Studio Fix Fluid meikkivoiteen. Minä olen sävy NC15 silloin, kun minulla ei ole itse rusketusta. Ostin tän silleen niin kuin tavallaan talveksi, koska mä ostin vähän aikaa sitten toisen meikkivoiteen, joka matchaa täysin minun itse rusketettuun ihooni. Mutta tää on sitten talveksi hyvä. Arvostelen tämän kyllä, koska siitä pyydettiin arvostelua joskus ennen kuin mulla tätä edes oli. Mutta tosiaan pullo tulee silleen, että siinä on semmonen tavan korkki vaan. Ja sitten tää pumppu ostetaan erikseen. Valitettavasti olen taas näppärästi hävittänyt kuitin. Olisiko tää 30 € ollut? Ja sitten pumppu oli ehkä 6 €. Lisäksi ostin Mineralized Skin Finish Naturalin. Eli käytännössä minä käytän tätä niin kuin meikkivoiteen päällä siihen kiinnittämiseen, mutta ilmeisesti tätä voisi käyttää yksinäänkin ihan vaan silleen niin kuin mineraalimeikkityyppisenä.
Ja ei ole vielä lempparit aika, mutta tätä mä oon käyttänyt ihan sen jälkeen, kun hommasin koko viime kuun. Mä voisin näyttää tuonkin. Ostin kyllä irtopuuterin, koska mulla tarvii, koska niinku, meikkaan muitakin kuin itseäni ja tää on tietty sävy. Se on vähän... No en tiedä. Joillekin se voi olla liian tumma. Anyway, ostin sit irtopuuterin. Mut on silti käyttänyt tätä koko ajan. Että se olisi niinku päätymässä sinne lempparivideoon. Sitten Painterly Paint Pot. Jälleen tällainen hyvin tylsä sävy. Eli tää käy silmämeikin pohjustamiseen esimerkiksi. Tai sit sitä voi käyttää ihan vaan yksinään sellaisenaan luomella meikiksi. Se tasoittaa sitä luomenpinnan sävyä. Esimerkiksi mulla on yleensä hyvin punertavan näköiset luomet, niin sit kun mä voisin heittää vaan tämän päälle ja mä näyttäisin heti huomattavasti niinku freesimmältä, vähemmän sairaalta. Joo, Painterly Paint Pot. 20 jotain euroa ehkä. Ja joo. Lisäksi tällä samaisella reissulla ihanainen Nekku lahjoitti minulle 2 huulipunaa, koska hän ei niitä enää käyttänyt. Ensinnäkin Gushing Darling, joka mulla on tällä hetkellä tämä muistaakseni laukussa, ellei housujen taskussa, koska mä käytän sitä koko ajan. Se on vaan nude huulipuna. Tuollainen. Joo. Tätä saa siis Sokokselta ja Emotionista. Ja sitten Nekku lahjoitti MACin Dazzle Lipstickin Glaringly Hip. Ei varmaan ihan helpoin sävy tosiaan ole ollut käyttää. Mutta tää on niin ihana! La la! Oh mama! Tää ei varmaan näy kameralla niin hienona kuin mitä se on. Se on niinku semmonen oranssipohjainen, mutta vaaleanpunainen. Ja... Seuraavalla MACin reissulla nyt sitten viime viikonloppuna kävin ostamassa huulipuna, jota minulla tällä hetkellä on, eli Myth, koska minä olen nude huulipuna totaali addikti. Aivan totaali. Kauheen suuri. On se vähän eri sävyinen kuin toi Gushing Darling. Myöskin se on paljon matampi. Eli kun Darling on niinku... No, pitipä nyt laittaa ne tuohon vierekkäin. Eli Mythissä on itse asiassa hieman enemmän sävyä, mutta se on sitten toisaalta peittävämpi, että niinku tästä näkyisi oman huulten sävy ehkä vähän enemmän läpi. Nyt jalkani alkaa kyllä. Eli Gosh Darling ja MAC Myth. Ja sitten MACin Woodwinked luomiväri, koska kaikki, aivan kaikki näyttää tykkäävän siitä. Tylsä neutraali. Upea neutraali. Niin komea väri. Hän on vielä ihan silleen täysin myyty, mutta aika. Ja tajusin juuri, että yksi loimiväri edellisestä reissulta, niin se ainoa loimiväri, minkä silloin ostin, niin se jäi vielä swatchaamatta. Girl, what you doing? Oh, hello. Why don't you say hi to everybody? Why don't you say hi? Say hi. You don't go like that and say hi. No, you don't want to do that? No? Just don't jump on my laptop, okay? I'll direct you nicely over there. Eli patina. Jälleen kerran tylsä neutraali. Tää on oikeesti, tässä on niin paljon jänniä ulottuvuuksia. Mä melkein sanoisin, että se on semmonen vihertävä metallisävy. Se on semmonen, että se ei näytä miltään. Se on tosi nätti. Jos tuossa nyt oli mitään järkeä.
I don't know. I just really like it. Just really weird. Tuo on patina. Kattokaa kuin tylsältä se näyttää. Miksi mä tykkään siitä niin paljon? Okei, eli mä ostan MAC-luomivärejä tällä hetkellä silleen, että mulla on kännykässä lista, johon mä oon koonnut sellaisia, jotka niinku vois olla sellaisia, jotka kiinnostaa minua ja joista YouTube-videoissa paljon puhutaan. Ja sit mä vaan joka kerta, kun mä käyn Macillä, niin mä ostan sieltä jotain pois. Ei ole silleen kovin niinku jännittävä prosessi. Tietysti se, että minkä mä kulloinkin ostan, niin se on ehkä se ainoa jännitys siinä. Mutta että siinä oli Mac-ostokset. Sitten vielä, mitäs muuta? Lappeenrannasta. Lappeenrannassa kävin synttäriviikollani. Ja sitten huomasin, että olin unohtanut kaikki huulipunat kotiin. Kyllä mä sitten loppujen lopuksi löysin yhden jostain taskun tai laukun pohjalta. Mutta siinä vaiheessa mä en vielä tiennyt, että olin muistanut. Joten ostin Lumenen Natural Code numero 1. Smile Booster Lipstick numero 1 Crystal Peach. Se olisi sitten tuossa. Näyttää tässä kohtaa vähän samalta kuin toi Macin Myth, mutta tässä on tosiaan paljon enemmän tavallaan kiiltoa ja vaaleanpunasta mukana. Mutta edelleenkin kylläkin minun tykkäämässäni sävyperheessä ollaan. Nyt täytyy kyllä sanoa, että kävin Lappeenrannan Emotionissa. Ja olin tietysti vähän niin kuin rönttyyntyneen näköinen siinä junamatkalla. Mä olin nukkunut tosi vähän ja olin, niin meikit oli, tummat silmänaluset paisto. Meikkasin junassa ja ei tullut ihan parasta jälkeä. Joten kukaan siellä ei kysynyt, että hei, voinko auttaa? Tai mitään sellaista. Ja sitten kun maksoin kassalla, ei sillä, että mä olisin niinku tarvinnutkaan apua, en mä niinku silleen sitä nyt oottanut, mutta se oli mun mielestä vähän törkeetä, että kun mä sit kassalla maksoin, niin minua palveli semmonen oikein kaunis nainen, joka katsoi minun olkapääni yli silleen. Se olisi tänään maksaa 7 euroa. Kiitos. Ole hyvä. Mä olin sillä, hello? Hello? Ärsytti. Sen sijaan kun mä kävin sitten Kiksissä, josta ostin tämän, niin siellä oli tosi kiva myyjä, joka kyllä niin, tai siis, että se jopa kesti sen, että mä olin silleen, että mä unohin huulipunan, kun mä en siis ollut vielä käynyt siellä Emotionissa, mutta niin kuin, että unohin huulipunan kotiin, että no mä tykkään yleensä nudeista ja sitten niin kuin, no täällähän on vaikka näähän on kivoja, niin kuin silleen, swatchhaan tyyliin 7 nudehuulipunaa, en mä oikein tiedä. Sitten näin jonkun tosi kirkkaan Isadoran huulipunan, tämähän on nätti. Ja sitten silleen, en mä oikein tiedä. Ja sitten se niinku oikeasti yritti auttaa ja sitten mä olin vaan lopulta silleen, en mä ehkä halua ostaa sittenkään huulipunaa. Joka oli silleen, anteeksi. Mut joo, ostin sen sijaan tämän Bare Minerals nelikon. Ja tämä on taatusti kallein luomiväripaletti. Normaalihinnaltaan. Tää oli alennuksessa. Mutta mitä minä olen ostanut ja... Oh, look at that! Boring neutrals! I'm on a kick. Boring neutral kick. Ai siellä oli applikaattori. Mutta tosiaan, tästä olen kuullut YouTubella taas puhetta, joten siitähän se sitten lähti. Tää on vähän mun sellainen special paletti ollut toistaiseksi, eli tää enemmänkin istuu laatikossa, kun on käytössä. Vähän niin kuin säästelen sitä. Tää on mulla oikeasti niin siis vaan special. Siinä on ne värit swatchattuna sormenpäihin. Ja Joensuun Kiksissä myyjä kehui kovasti tilan loppu kesken. Kuinka hyvin Bare Mineralsin värit toimii myöskin ilman minkäänlaista pohjustusainetta. Ja tosiaan sitten swatchailtiin siinä jotain niiden irtovärejä. Ja ne oli tosi nätit, mutta kyllähän siis tosi tasainen pigmentti. Tosi vahva pigmentti, paitsi tuossa vaaleammassa se ei oikein näy. Se ei välttämättä johdu nyt siitä, että siinä ei olisi pigmenttiä, se on vaan. Ei näy tuossa kädellä, mutta joo, sellaiset. Ja paletti on tosi kiva, siinä on isokokoinen peili, mattopintainen, johon jää heti sormenjäljet. Mut sitten kun olin lähdössä siitä Kiksiltä, tai olin maksamassa tätä, niin sain ekstrana tämän, eli Makeup Storen huultenrajauskynä siitä jostakin Maria
Zaani-kokoelmasta tai joku sellainen. Siinä oli pari huulipunaa, meikkipussi ja sitten tää rajauskynä. Tää rajauskynä on aivan tosi hyvä. Aivan loistava. Toi ei varmaan näy mihinkään, koska sehän on tosiaan nude. No kyllä se nyt sit jotenkin näkyy. Tosi hyvä huultenrajauskynä justkin nude-huulille. Ja mä en ymmärrä minkä takia niin hankalasti silleen, että jos haluaa sellaisen nude-huultenrajauskynän, niin yleensä on silleen, että no moi, meillä olisi tässä tämmönen rusehtavaan punainen. Tää on aivan tosi hyvä. Tykkään. Sitä on jopa viittinyt käyttääkin. Siinä missä tää on silleen, no niin, nyt se on esitelty, nyt se saa mennä takaisin tuonne laatikkoon silleen specialoimaan. Vielä irtopuuteritarjouksesta Clarins. Mulla ei nyt ole ollut irtopuuteria vähän aikaan ollenkaan. Eikö hetkinen on mulla, mutta mä en tykkää siitä. Elfin se High Definition Powder. Niin se on semmoista valkosta, täysin valkosta. Jotain silikoonipuuteria tai jotain. Täällä on tällainen ristikko ja lippo. Sitten se ilmeisesti olisi niinku tuoksu. Okei. Tässä on aika vahva semmonen vanhan naisen hajuveden tuoksu. Mutta mä en oo tätä vielä alkanut käyttää. Tää on lähinnä silleen, että sit kun oikeesti tarvihin irtopuuteria ja meikkaan jotakuta muuta, että mä oon nyt vaan käyttänyt tätä Mäkin Mineralize Skin Finishia, koska tää on niin nopee. Mä oon vähän puuterisnobi. Eli mä oon kokeillut rimmeliä, joka ei jäänyt niinku silleen kovin hyvänä muistikuvana, että se tuntui niinku sormien välissäkin silleen paljon karkeammalta kuin sit mulla oli L'Oreal, joka tuntui paljon pehmeämmältä jo. Ja sit vaan se, että mä käytin sitä pari purkkia, mä halusin kokeilla jotain muuta, mut joo, sit toi Elf, se valkoisuus kai häiritsee mua tai sit se vaan näyttää jotenkin huonolta mun iholla ja mitäs muuta. Ja sitten lumenen puuteria mä en halunnut sen takia, että niiden kivipuuterit ei sovi mulle yhtään. Ne on aivan liian puuterisia. No, se on niin pehmeitä, että se näyttää mun naamalla... Kissa. Se näyttää niin puuteriselta mun naamalla, että se on vähän semmonen niinku lautanen jauhoa. Ja valmis. Okido. Kiitos, että katsoit. Jos sä haluat tilata mun videoita, niin sitä varten löytyy nappi tuolla ylhäällä. Ja nähdään taas pian. Moi moi!